Mulla on olo, kun pikkulapsella jouluna. Resident Evil 2 one-shot-demo julkaistiin viime yönä, ja nyt me pelataan sitä. Eli miten mä luulen, että tämä homma toimii, on niin, että tämä demo kestää siis yhteensä, siis sä voit pelata tätä vaan ja ainoastaan 30 minuuttia. Eli sä voit kuolla niin monta kertaa kuin suinkin haluat tai kun satut kuolemaan, mutta sitten kun 30 minuuttia on täynnä, se homma loppuu siihen. Niin mä en ollenkaan ole kattonut, että minkälainen tämä demo on. Mun kaveri on ollut siitä ihan hiljaa, tosin heti kun mä oon tämän homman kuvannut, niin me varmaan puhutaan 5 tuntia chatissa, että huomasitko sitä ja sitä ja sitä. Mä kaikista eniten mä ootan, tai niin kuin, mitä mä tästä haluan saada irti, on se, että miten tämä peli kontrolloi. Se on ainoa juttu, mistä mä oon ollut vielä jotenkin huolissaan tämän Resi 2 remakein kanssa. Ihan vaan, että miltä se tuntuu pelata. Kaikki muu tässä näyttää aivan niin saamarin loistavalta, ja mä en ollut pitkä aikaa näin hype pelistä. Siis tämä vuoden alku, tämä 2019 vuoden alku, on aivan loistava. Siis meillä on Resident Evil, meillä on Devil May Cry, meillä on Metro, meillä on Sekiro, meillä on siis vaikka mitä. Okei, katsotaan. Voice language. Hyvä, että antaa nämä saman tien, koska näitä mun olisi pitänyt mennä kanssa katsomaan. En tiedä, missä vaiheessa se laskuri sitten lähtee liikkeelle, niin ei, me ei himmailla tässä paljon. Mä vaan pelaan ja katsotaan, mitä käy, ja toivotaan, että mä en kuole. Real time. Joo, subtitles on hyvä. Tässä on kaikki fine. Until the pattern is barely visible. Eli se olisi niinku tossa mulle suunnilleen. Joo, toi on hyvä. Barely visible. Vaikkapa tossa noin. Mä en tiedä, millä tää teille näyttää, mutta kyllä mä varmistan editoidessa sitten, että saatte selvää. I just follow out the picture, the left disappears. Okei, vanha kunnon kirjoituskone. Noin, se on hyvä. Ei mitään RNettiä. Mä en ole koskaan sitä käyttänytkään, en koe tarpeelliseksi. Yes, vihdoinkin! Tuleeko siinä? Ei tullut Resident Evil 2. Okei, se counteri ei ole vielä lähtenyt liikkeelle. Hyvä. Okei, hyvä. Mä saan käydä optiossissa sitten vielä. Ai hitto vielä, mä oon oikeesti innoissani. Auto reload. Tarkoittaako se, että when you clip is empty. Joo, no on se ihan hyvä, varmaan. Reticledi. Okei, hyvä. Ne antaa säätää näitä. Mä en ota aimassistia nyt päälle. Mä en ota. Mä haluun testata tätä niinku tälleen raakileena. Ja deceleration. I just how much the reticle slows down when it's over the target. Se on nyt täysin nollassa, joten mä en ota mitään tähtäysapuja tähän tai mitään. Vibrationi saa olla päällä. Camera inversion. Field of view. Ne antaa säätää sitä. Mahtavaa. Joo, mä en nyt vaan katson, että nää näyttää hyvältä. Mä en ala säätää näitä pelin aikana, koska meillä on timeri tässä päällä. Kamera wobble saa olla päällä. Tässä tulee just nyt huomattua hyvin sitten, että miten tämä peli kontrolloi, mitä säätää siitä. Ja sitten kun pääpeli tulee, niin tietää vähän, että tätä ja tätä voi säätää. Film noise, reticle settings, white, dot sight, red. Joo, tutorials, hood, joo. Pidetään ne päällä. Okei, kaikki näyttäisi olevan ihan fine. Huhhuh, okei. Kysäsen vielä, ennen kuin lähden tähän messiin, että mitkä teidän fiilikset on ollut niin kuin tähän asti Resi 2:sta. Niin kuin varmaan olette pelannut itse asiassa demon jo itse, jos te olette pelistä innoissa. Tai ehkä jotkut teistä ei edes tiennyt, että tämä on tullut, että olette pistänyt se jo lataamaan. Anyway. Kuppi kahvia. Ja let's go. The final game may differ from this demo. This demo is only playable for a one-off 30-minute trial. This demo can only be played online. Aha. Noniin. It was supposed to be a short break for Leon S. Kennedy, just one last pit stop at a gas station on the outskirts of town, when the rookie cop found himself surrounded in a sea of zombies. Along with a newfound friend, Claire Redfield, Leon managed to escape to Raccoon City, only for an accident to split them apart. Deftly navigating through the perilous streets, Leon has made his way to the city's police station, but has he really made it to safety? Oh wow, yes! Okay, yeah. Hell yeah, hyvä. Tää kamera on just niinku pitää. Is anybody here? Ihan vaan pari zombia ja Marvin Brannak varmaan jossain. Pistolin kuteen. Poimiks mennä niinku... Häh? Eiks mulla ole enempää tilaa? Okei, ne pitää vaan siis laittaa eri slottiin. Okei. Joo, inventaari on 3. Onks 10 hetkinen kompine? Okei, ne voi pistää stackiin. Muu varmaan onnistuu ehkä 4:lläkin. Alright, mitäs menua meillä on? Orientation letter. Aha,
Congratulations completing your training. Your specially high marks are to be commended. Sitten meillä on kartta. The map screen is useful for more than just your current location and surroundings. It can also show you any points of interest and items you have found but haven't picked up. Toi on ihan... No jaa, no toi on ihan... Ehkä jees, se on vähän... Okei, toi itse asiassa poistaa vähän sen sitä, että jos se niinku esimerkiksi jättäisi handgunin ammut sun muut siihen, niin se vähän poistaa sitä semmoista niinku muistielementin, mikä vanhoissa peleissä on ollut. Mutta jos tässä olisi joku... Mä toivon, että tässä koko pelissä on jonkinlainen rearrange mode tai jotain. Eli että se niinku sekoittaa sitten esineitä eri paikkoihin. Vähän niinku, ja, vähän niinku Madhouse, vaikka jos tässä on Resi 7. Tää nähtävästi käsittää tän saman demon... Miks et sä ampunut sitä? Ammu sitä päähän! Tuolla. Joo. Niin, tää nähtävästi käsittää siis samoja alueita kuin ne aikaisemmat gameplay-demot, mitä ollaan nähty. Ja mä ja se mun kaveri, kun ketkä niinku ihan siis hypenä tätä odotetaan, niin ollaan analysoitu niitä videoita jonkin verran. Ihan vaan että... Niin just saa nähty, että mitenkä ne on muokannut tätä poliisiasemaa. Ja... Tämä mesta on suht samanlainen. Se, niin kuin tässä on samat elementit kuin siinä vanhassa, mutta kuitenkin pikkasen muokkailtu. Mutta muistan about ehkä ulkoa aina, minne mennä. Tuohon mä tarvin jotain, millä avata ton. Okei, eli East Hallway. Sehän on täällä. Siinä me nähtiin se kartta äsken. Tästä vaan vedetään. Pääseekö sitä sitten? Keep out! Nohän mehän mennään sinne saman tien. Tekis mieli hitosti tutkia, niin kuin ihan rauhassa katsoa kaikkea, mutta kun oo, sulla on nyt ajastin tässä. Hitto vie, että on pimeä. Toi kamera oli semmonen, mistä mä olin huolissani niitten ensimmäisten gameplay-demojen perusteella, että mitenkä tää kamera käyttäytyy, mutta se näytti niissä oudolta, mutta tässä tää tuntuu ainakin ihan just oikealta ja mä oon niin onnellinen. Okei, tohon me tarvitaan sulake. Okei, nääs. Hitto, tästä tulee muuten ihan mieleen toi Resident Evil 4 yksi leikatuista versioista, missä Leon kantaa niinku taskulampua mukana. Ja sitten kun se tähtää, niin se laittaa ne tälle. Joo, okei. Vanhat, rakennushan on vanha. Tämähän on vanha museo, se vaan vähän elää. Cold drinks. Voinko mä ostaa mitä? Okei, no tosta me ei olla menossa sisään. Joo, we got this. We got this by the ass. We got this, man. Okei, toi näyttää siltä, että sinne voi mennä. Vessa... Oh, hei, vessapaperia! Juman kautta, sitä pitää ottaa mukaan. Zombie-apokalypsi-skenaariossa sitä varmasti tulee jossain vaiheessa pulaa. Joo, siis tätä, miten tää kamera on aseteltu ja kun meillä on tää taskulampu ja miten pimeä tää on, niin... Tähän koko ajan kuumottaa, että ei kai mun vieressä ole ketään. Okei, toi on laskenut alle, mä huomaan sen. Okei, lisää kuteja. Niin se, okei, toi vähän hämässä. Ne menee suoraan siis siihen päälle ja kun sä klikkaat kombinen, niin se vaan niinku yhdistää ne stackit sitten. Joo joo, sen takia se oli. Mietin, minkä takia toi niinku valikko ilmestyy saman tien tohon näkyviin. Täällä ei ehkä oo muuta. Mikäs tää nappi on? Valot? Ah, hyvä! Näkeekin jotain. Leon nähtävästi käsittelee taskulampua automaattisesti. Ois kiva, jos sitä pystyis säätämään itse. Ehkä peli ja sitten on kuitenkin... Hei, kattokaa, Arthur Morganin hattu. No, ainakin melkein. Ei ihan. No. Tää tuntuu niin kivalta kuin kuukausien niinku teorisoinnin ja niinku tämmösen spekuloinnin saa nytten vihdoin, se tulee vihdoinkin päätökseen, kun pääsee ihan pelaamaan tätä. Mitäs täällä on? Ovet voi avata tolleen myöskin, että vaan kävelee niitä päin, toi on ihan jees. Okei, onks täällä joku vesivahinko? Joo, nähtävästi. Joku on varmaan teipannut sen vetonapin pohjaan. Oh, hei, kato! First aid spray.
Ollaan nähty vielä vihollisia. Paitsi siellä kamerassa se yksi, anteeksi. Niinku, mulla ei oo kurkku silleen kipeä enää, mutta tuntuu, että jonkinlainen flunssa on tekemässä taas paluuta. Wow, okei. Okay. Jesus. Joo. Open up! Hurry! Oh. Open up! Okei. Okay. Open this goddamn door! Joo! I'll get you out! Please! Come here, help me! I got you. Give me your other hand. Oh. Ooh. Jesus Christ. Pysykää vaan siellä. Juman kautta. Se on vaan pintahaava. Ota, mulla on tää first aid spray täällä taskussa. Vähän sitä tohon haavaan, niin kyllähän se auttaa. Officer's notebook. Joo, way out. Elikkä God statuehun 3 juttua. Sieltä mennään alas. Sieltä tapahtuu jotain hienoa, koska kysymysmerkki. Sitten mennään parkkipaikalle ja sieltä mennään ulos. Joo, tuttu juttu. Mitä? Joo. Okei, nää on sijainteja joillekin esineille, kruunussa, silmässä, jossakin, varmaan tai mahdollisia jalokiviä tai mitaleja. Resident Evilit on aina ollut siis gore-pelejä kyllä, mutta tää RE-enkine pystyy siis ihan, niinku ne jotenkin on vetänyt sen ihan, mitä? Aha. Moi, noniin, katsotaas. Okei, sä kuolit, eiks se? Sä et liiku enää. Okei, mä lähden pois. Oh, mitä vittu? Saatana, vittu! Okei, oota. Päähän. Luonnollisesti, oikein hyvä. Mitä mä lataan? Neliöllä, loistava. Tossa on lukko, en edes yritä avata sitä. Okei, pois täältä. Hetki, mä sain sen jutun. Mun pitää vaan nyt lähteä sinne, mistä mä tulin. Tää on väärä suunta. Mhm! Ootas nyt perkele hetki. Noin, hyvä. En mä sitä sun kättä halua. Me pois! Päästä irti! Yes! Okei, vittuun täältä äkkiä. Joo, yes. Miten me se ei purru mua? Siit teiks mä jotain oikein tossa? Mene. Okei, et saatana koske. Hell yeah. Olen nämä kohdat nähnyt aikaisemmin. Tämä on niitä samoja demoja, mutta nyt kun mä olin itse vastuussa tosta liikkumisesta ja ampumisesta, niin se on niinku ihan vitu intensiivistä. Oh my god, onks toi Will Smith? Vanha Resident Evil 2 vitsi. Meille vanhoille. Se on siistiä, että nyt Marvin Branagh on paljon isommassa roolissa kuin missä se alkuperäisessä pelissä oli. Sain viikko sitten soiton, että älä tuu. No mä nyt tulin kuitenkin. That officer you met earlier, Elliot. He thought this secret passageway might do the trick. Joo, mä just lukasin sen kyllä. Sä tahrit sen sun sormillas. We can get you to hospital. No, I am not the priority here. Lieutenant, I'm not just gonna leave you here. I'm giving you an order, rookie. You save yourself first. I'd come with you, but I just slow you down. Now. You'll need this. Noi kasvoanimaatiot ja kaikki tässä RE-enkinessä on jotain niin saakelin hyvä. If you see one of those things, uniform or not, you do not hesitate. Voit luottaa siihen. Or you
run. Got it? Nyt kokeillaan vähän nappeja, kun saadaan kontrolli takaisin. Onko, mitä niinku erilaisia toimintoja meillä on? Niinku tossa kun ei ihan en tiedä, onko Marvinia nyt siis purtu vai onko se loukkaantunut jotenkin muuten. Kyllä mä uskoisin, että sitä on purtu justiinsa, kun se don't make my mistake. Se epäröi niinku tähdätessä jotakuta ja sit sitä ehkä purti. Equip on the inventory screen to use. This knife wears down with use and will break when its gauge is depleted. L1 ready, R2 slash. Okei, okay, joo, niinku resi vitosessa. Can be used to counter. Aha, can be used to counter attack L1 when you are caught by an enemy and can only be retrieved once you defeat them. Nice, okei. Okay. Eli puukko on aina saatavilla, joo? Ja sitten meillä on hiton hyvä swingiliike. Aivan vitun loistava. Okei, mitä ympyrä tekee? Ympyrä tekee mitään. X ei tee mitään, ellei... No siis se on vaan niinku interact-nappi. Tähän me tarvitaan ne medaljongit. 4 oli lataus. Ottaako se lippaan maahan? Ei, se kuulosti. Mahtava. Okei, find 3 medallions. Let's go. Toi tarvii pata-avaimen. Lähdetään katsoa, mitä täällä ylhäällä. Okei, tässä on yksi näistä patsaista. Mun mielestä tää oli... Hetkinen. Tää tarvii... tämmösen koodin. View files. Health and recovery. Find to caution to danger. Okei, tässä on siis on fine, caution and danger. Onko cautionilla oranssi ja keltainen vaihe myös? Joo. Okei, filest. Täällä ei oo... Tässä ei ole mitään vielä noihin liittyen. Eiku hetkinen. Harppu, pää, lintu. Häh? Siis, hetkinen. Näin. Okei, se on eri. Onko tuolla järjestyksellä merkitystä? Mä en haluaisi liikaa nyt himmailla tässä, mutta... Kruunus... Silmä, kruunu, leijona, vuohi? Mikä noiden järjestys on? Päälintu, harppulintu? Kokeillaan vielä. Joo, kruunu oli siellä. Päätä ei edes oo tässä. Käydäs tutkimassa muuta. Jos me löydetään lisää jotain filejä, niin me voidaan sitten tutustua tuohon paremmin. Lähdäänkö se mun timerin? 16 minuuttia mennyt, me ollaan puolesvälis vasta! Ei! Tai me ollaan puolesvälis jo! Ah, lukossa. Okei. Okay. Tää kontrolloi todella hyvin. Tää tuntuu ihan älyttömän hyvältä pelata. Ja mä oon niin iloinen. Mulla ei ole enää mitään epäilyksiä. Ei pienintäkään. Tosin mä tiesin jo siinä vaiheessa, että vaikka epäilyksiä olisi, niin mä pelin silti hommaan, kun mä varasin sen fucking Collector's Editionin tästä pelistä. Siitä tulee unboxingi kyllä sitten, kun mä saan sen käsiini. Se on hieno. Olisiko täällä? Sekin on lukossa. No toi putsle, okei, no toi putsle, meidän pitäisi nyt sitten selvittää. Hetkinen, ehkä se on sitten se on se vasen sivu sitten, eli se olisi kruunu, leijona, vuohi. Katsotaas, kruunu, leijona. No, siinä, no niin. Ja sieltä tuli leijona medaljonkin. Loistavaa. Voinko mä eksamineet tota? Voin. Voinko sitä pyöritellä? Joo, okei. Okay. Tuokohan ne tähän niitä samanlaisia ratkaisuja tai juttuja kuin esimerkiksi Resident Evil 1 ja remakeissa oli, että sun pitää kiertää jotain esinettä, että se sitten aukeaa. Ja... No oli niitä Resident 7:ssakin. Ehkä ne tuo ne tähän. Se on semmonen kiva pien ominaisuus, mistä mä tykkään. Noniin, aukesko jotain? So Elliot was right. Jep. Yeah, but the passage isn't open yet. Okei, okay, onks meillä muita vinkkejä? Ei, me emme saada tämä auki, koska meillä on se puukko. Miksi mä heti älynny? This is not how I imagined my first day.
Okei, tässä meillä on ammuksia. Oikein hyvä. Hervi, hitto miten iso! Minne sä Leon tungeet tän? Okei, onko tässä quick use-nappi herveille? Onko? Se olisi varmaan sanonut sen, jos siinä aikaisemmin. Okei, tää käytävä on semmoinen, mikä mua on kuumottanut. Me ei otettu yhtään vahinkoa tuossa meidän aikaisemmassa pienessä kiistassa noiden zombien kanssa, mutta tää paikka on se, mikä mua kuumottaa vielä enemmän. Tässä ei ole mitään filee tai mitään, joo. Ah, joo, tää on tää kohta, tsekatkaa. Kun mä puhuin siitä Goresta, että ne on vetänyt sen niinku 0-11, tsekatkaa tää. Mikähän sitä on raapassu? Cut yourself shaving? Okei, ja sä roikut siinä, koska joku nosti sut siihen. Miksi? Okei. Joo, joo. Toi miksi tää? Ei se tarvii ton ristiavaimen. Tää aseman muoto on sellai semituttu, tai niinku, että sä pääset oikeaan suuntaan ihan vaan ulkomuistista, mutta kun ne silti näyttää erilaiselta ja uusia huoneita on lisätty ja käytävien muodot on erilaisia. Mitä? Pystyks mä laittaa tähän jotain? Ah niin, tässä taitaa olla mekaniikka, että sä pystyt sulkemaan rikkonaisia ikkunoita. Tai niinku barrikoimaan niitä. Noni, joo, pysy sä siellä vaan, älä tuu sisään. Se tuli sisään. Fuck. Ootas nyt. Tästä. Hell yeah. Noniin, mikä tää on? Weapon locker keycard. Nice. Very good. Okei. Okay. Älyköhän se zombi tulla tänne? Pysy si... Kokeilla sitä moraa. Okei. Okay. Okei. Okay. Saat vittu! Varmasti tähänkin löytyy joku taktiikka vetää knife only raneja. Kiitos. Okei, se taitaa olla hengiltä, eikö se? Joo, otetaan puukko takas. Se otti aika paljon vahinkoa tosta toi mora. Joo. Totakaan nyt ei pidä niinku liian innolla käyttää. Okei, tässä on kartta. Nice. Weapons locker. Se on varmaan, josko safety deposit, observation, fire escape, east office, change floor. Joo. No, jossakin on asekaappi, ehkä me saadaan vaikka Oh, tosta pääsi Mitä? For fuck's sake, pysy maassa! Vittu. Siis vieläkö se nousee? Okei, okay, toi on pelottavaa. Mä olin aika varma, että se olisi kuollut. Oh-oh. Okei. Okay. Ammuksia? Ehkä, jos sulla jostain syystä olisi. Itse asiassa sillä oli. Loistavaa. Nää zombit näyttää niin hyvältä tässä. Siis ne on toi noitten... Oh, hey, you're a big guy. Mä veikkaan, että ne ei tarjoile ihmistä siellä. Okei, okay, tää on weapons locker. Locker number? Tarvin oikeesti. No vaikka tää. Häh? Okei, elikkä 102. Okei, tämähän on siisti putsleidea. Niinku, sun pitää löytää no... Ette tuu tänne! Ei oo sallittua! Okei, en mä ala liikaa näitä hinkkaamaan. Käytä sitä vitun... Noni! Yes. Okei. Okay. Noni. Hitto, se ei lataa sitä oikein. Okei, okay. Get in here, motherfucker! Mitä? Okei. Okay. Hitto, noit zombit tuntuu houkuttelevan toisiaan paikalle. 208. No kun se kakkosnappi on just se, mikä... Joo.
Wow, se käveli vaan seinään päin, tolle ihan paska peli. Alkuperä oli hyvä. Me ollaan hitoikseen sen kaverin kanssa niin kuin myös osallistuttu keskusteluihin internetissä justiinsa siitä, että kun porukka puhuu, että onko tämä nyt hyvä tapa tehdä niin kuin remake vai ei. Ja siis niin kuin, pakko sanoa, että siis RE2 on aivan vitun hyvä peli ja mä rakastan sitä vanhaa tyyliä yli kaiken. Mulle olisi kelvannut erinomaisesti, jos tämä peli olisi ollut valmista kamerakulmista niin kuin ne vanhat. Mutta mä en näe mitään vikaa tässä uudessa tyylissä tällä hetkellä. Mutta jotkut ei vaan suostu siihen. Jotkut ei suostu näkemään sitä. Ne sanoo, että tämä peli on niinku RE4 ihan vaan siksi, kun kamera on liikutettu selän taakse. Oh, tässä voi yhdistellä. Joo, hyvä. Gunpowder ja high grade gunpowder. There's not a lot of ammo left around the station, so make good use of any gunpowder you find. Different guns require different ammo, so pay attention when you're combining things, or you won't get what you need. Joo, hyvä. Hyvä ohje. Onko täällä lisää valokatkaisijoita missä? Siinä yhdessä huoneessa oli. Mä haluaisin lisää. Hei, tää on tuttu huone muuten. RE3:ssa täällä on Marvin Branagh. Eiku, hetkinen. RE3:ssa vai? Joo, RE3:ssa se makaa tossa. Eiku, miten se meni? RE2:ssa toisessa skenaariossa sä voit löytää Marvinin täältä. Okei, tää pitäisi avata, mutta eihän meillä mitään koodia ole. Olisiko tässä huoneessa joku vinkki siihen ehkä? Nää, se ei ole tärkeetä nyt. Kaksi kutia tässä. Tässä meillä on aika paljon panoksia. Panoksia on kieltämättä paljon, mutta toi miten noit zombit liikkuu, niin ei, se menee hetki varmasti opetella, että saa niitä. Se oli Elliotin viesti muuten, en nyt ala sitä lukemaan, kun en yhtään tiedä, että meneekö se timeri samalla alas. Mites täällä on? Ei mitään. Mitenkäs se nyt meni? Siis RE2:ssa, jos niinku skenaario A näkee Marvinin siellä istumassa lattialla ja sitten skenaario B-tyyppi, niin se näkee, kun se muuttuu zombiksi jo siinä alkuperäisessä pelissä. Tuliks tänne just joku? Oh damn, kattokaa. Ne oli ihan juhlat ja kaikki valmistanut täällä. Mistä vitusta? Ah, se oli se tyyppi siellä. Okei. Okay. On meillä ammuksia. No niin, hyvä. Se putosi kivasti kolmesta. Pystyykö mä vielä? God damn it. Mistä mä tiedän, milloin nää kuolee kokonaan? Okei, nyt se on kuollut. Eikö se? Sitten toi dynaaminen gore on hyvä juttu. Okei, minne mun pitää mennä? Tsekataan karttaa vielä. Eli safety deposit room. Siellä oli tää tärkeää. Operations room. Mutta siellä oli chained door. Hei, tonne! Dark roomi! Tonne ra... Oot sä vittu tosissas? Okei! Vihollista on ihan helppo tappaa tässä. Tää on ihan niinku RE4, ne kuolee heti kun vähän ampuu ja vittu saat ihan action movie star hero. Pysy sinä siellä, ne kalterit on siinä ihan hyvästä syystä. Hei, hetkinen. Nyt tossa on juurikin... Paitsi mun inventaari on täys. No, mä kombinaan... Nää. Okei, okay, mixed health, green, joo. Saadaan tää. Tässä, pystyykö tässä pudottamaan esineen? Discard on varma, se, en uskalla kokeilla, se vaan hävittää sen varma. Okei, okay, tohon nyt, onko mun, ei noista pidä, kokeillaan tässä, ihan tutoriaali mielessä. Pum, noin, hitto miten nopea raksääjälle on. Se on niinku vaan pläms on siinä, se pysyy. A dark room. Save room. Alkuperäisessä pelissä tää on save roomi. Mikäs tämä on? Medicinal benefits of herbs. Snort some of this shit, boy! Makes you feel real good! Hyvä, että ne menee automaattisesti tohon niinku stackin päälle. Laitat gunpowder. Okei. Okay. Eli... eli näitä... Nyt jos me nää yhdistetään, me saadaan handgun ammoa siitä. Löydettäisikö me jostakin niinku high gradea? Tossa olisi save-kone joo, mutta tässä ei voi saveata, koska ankara! No niin hyvä, näkeekin jotain. Itemboxi. Oh, tässä kuuluu tää teme. Wow. Cool. Way cool, dude. Se on remixi siitä vanhasta. Yes! Hyvä ne deliveras.
Save room themet on tärkeitä Resident Evilissä, niitä on, kaikki on pakko olla hyviä. Film contains evidence, do not leave out. Huh? Mikäs tää? Red Herb? Ai no niinku... Native to the Arklay Mountains, it can be used as... Ne on pinkkejä. Okei. Okay. Selvä. No sammutetaan valot, niin ei filmillekään vahingossakaan mitään. Okei. Okay. No me oltais voitu tää käyttää tommoseen vihreeseen, mutta eipä sillä nyt ole mitenkään hirveästi väliä. Jos me löydettäis sitä high grade gunpowderia vielä, niin me voitais tehdä haulikonpanoksia ja räjäyttää jonkun jätkän pää irti. Voikohan näitä zombeja tässä dismembera ampuu jalkoja irti, käsiä tai mitään? Tehdään niistä raajarikkoja. Pysy sinä vaan kuule siellä riehumassa. Mennään me kattoo tänne ylös. Aha, terve, kato Samara. Samara tosta ringistä, mikä meno? Tai Kajako Kaunasta. Siinä on iso green herbi. Eihän se noussut ylös, ei. Ah, tässä menee portaat vielä ylemmäs. Okei, hengassa siellä, mä en tuu häiritte sua. Men's locker room. Nice. Tää uuteen huoneeseen meneminen on koko ajan vähän kuumottava, kun ei tiedä kuka siellä on. Sitä likkeriä tosin ei tullu. Mitä? Okei. Okay. Yes. Oh, vielä isompi yes. No, niin paljon pieniä putseleja tuli jo nyt vastaan. Tuommoisia, se asehuone juttu, me tarvittais nappeja sinne, me tarvitaan tohon joku numerosarja, se löytyy jostakin. Tähän me tarvitaan tämmönen vipu-kränkkisysteemi. Tää ei oo yhtään niinku vanhat resit, kun kamera siirrettiin selän taakse, niin ei yhtään niinku... Tää peli on putkijuoksu, pelkkää actioni. Ei tässä oo yhtään atmosfereä tai mitään, ei sun tarvi selviytyä tästä, on niin vitu helppo. Mä ymmärrän kyllä niitä, ketkä olisi oikeasti halunnut. Mä täysin ymmärrän niitä, että ketkä olisi halunnut enemmän niinku Resi 1 remake-tyylisen remakein RE2. Ja sit, aha, okei, ne lähinnä hidastaa niitä, ne ei estä niitä. Ja kun tästä ensimmäisen kerran tuli gameplaytä, niin kyllä mä olin vähän silleen, että aa, se on selän takaa. Niinku, se olisi voinut olla niinku remake, koska Resi remake on niinku yksi mun suosikki Resident Evilista koskaan. Mutta... Siis ihan kun järjellä ajattelee, ja etenkin nyt kun on päässyt pelaamaan, niin ei tässä ole mitään vikaa, että tää on selän takaa, tää on aivan vitun loistava. Koska se myöskin se, että se ei ole tankkikontrollilla tai valmiilla kamerakulmilla, vaan se on justissa tällaisella kontrollityylillä, että sulla on paljon enemmän kontrollia, niin se meinaa sitä, että ne voi pistää vihollisetkin tekemään ihan uskomattomia juttuja. Ja sun pitää myöskin tähdätä itse. Annatko sä jutun mulle sieltä, hei? Mä vaan kurotin tonne sun taskuun. Okei, hyvä. Henga, jää sä siihen. Okei, voiks mä sneak killaa tän? Katsotaas. Sä et tähän taskulamppuun varmaan, siitä sä et välitä. Aika hyvä yksityiskohta, että nää on niinku laskenut alle nää zombit. Okei, mennään ohi. Älä huuda. Mitä vittu? Ah, oh, okei. Okei, okay. Nääs. Joo, hengassa siellä. Toi oli kiva temppu. Yeah. Pataa vain, hyvä. Okei, okay, me ollaan nähty useampi pataa ovi. Me saadaan ainakin se yksi huone nyt, missä oli se äijä, ketä mä lahtasin leukaa pistolilla helvetin kauan. Siellä oli pataa ovi. Ja sitten päähallissa myöskin, mutta se saattaa se kyseinen pataovi, mistä mä just nyt puhun, niin yhdistyä sinne pääsaliin. Katsotaas. Itse asiassa West Office. Kyllä se joo, se avaa suoraan ton. Onko meillä muita spade dooreja? Meillä on risti tullut kyllä vastaan. Tuolla on toi safe, record room, mutta eikö nämä ollut lukossa, tämä record room? Me ei päästy sinne. Se oli just siis, mä en edes koskenut siihen, niin se ei ole merkattu varmaan sit sen takia niinku ristioveksi. Ja. Mitä? Ai! Oh, se loppu! Ah, perkele! Oi ei! Ah, okei. Okay. No, teettäkö ne yksi juttu tossa on, kun siinä oli toi aikaraja. Mä oon nyt entistä enemmän hype tähän kakkoseen. Mä niin haluun päästä pelaamaan. Mä haluun jatkaa toi oli niin hyvä. Toi tuntuu niin saamarin hyvältä pelata. Yes!
ne nails noi kontrollit, ne on vitun hyvät. Ah, mä olisin, jos tää ei olisi aikarajoitettu demo, niin mä ilman muuta haluaisin testata, että esim se mikä mulla nyt jäi mieleen siinä alussa oli, kun se yksi zombi nappasi Leonista kiinni, mutta me päästiin sit irti. Teinkö mä jotain, painoinko mä jotain nappia oikein, vai onko se vaan tommonen, että se, ne voi saada kiinni tai ei. Että se on vähän semmonen, niin kuin, että hei, on varovainen kun juokset ohi, että ne saattaa napata kiinni tai ei. Se on semmonen dynaaminen juttu. I want to find out what's happening here. She's the one at Umbrella responsible hey, for Ada. Unleashing the virus. Seems to be evolving much faster than expected. You gotta be kidding me. God only knows what's down here. What the hell? It'll be all over Let me soon. Go! I'll get you, you fucker! Mä käyn nyt liikaa näyttäkö kuitenkaan. I'm not handing over anything! Jesus Christ! That? You don't know what you're up against. The whole place is coming down. That's a pretty damn good idea. Plus. Mikä? This is Hunk from Alpha. Oh, yes! Man, oh, yes! Tofu! Ei vittu! Ne toi noin monet takas! Go to the product page to purchase this game. Ei, koska mulla on tulossa jo, älä huoli, älkää Capcom huoliko. Kyllä minä ostan tämän pelin. Oh, wow. Oh, mulla on kylmät väreet ihan. Mä en oo pitkä aika ollut näin hype jostain pelistä. Jesus Maria! Kristus saatana, tää on siisti. Eiks mä oikeesti voi pelata? Eiks mä voi? Thank you for play. Okei, okay, no niin. Se oli sit siinä. Okei, okay. Joo. Joo, no niin, joo. Skip. No, tää on hyvä tapa tehdä demo siinä mielessä, että mä oon oikeesti niin vitun hype tästä nytte. Mut kelatkaa, ei enää pitkä aika. 2 viikkoa. 2 viikkoa vaan. Niin sitten Resi 2. Yes. Okei, en mä tiedä miten lopettaa tätä video enää. Vitun yes. Fuck yeah. Me nähdään sitten muiden videoiden parissa. Mahdollisesti vampire mennään läpi kuitenkin ennen vielä, kun Resident Evil 2 playthrough alkaa, mutta niinku huh. Yes. Jättäkää ajatuksia kommentteihin. Ja jos siellä on niitä, ketkä todellakin olisi halunnut enemmän sen valmiit kamerakulmat, niin kertokaa mulle sitten, miten minkälainen laholatva mä oon, mutta ette pysty muuttamaan mun mieltä enää. Yes. Okei, moro.